Vajaalle kauden toinen kotitappio heti putkeen. HPK haki rankkareilla 4-3 voiton. Kisapuistot on Ville Hämäläinen, kommentti tilan ottelusta. No joo, kova taistelu oli, että vuorotahtiin tehtiin maaleja ja kaverista rankkareilla voitti, mutta siinä oli muutamia virheitä. Ekas tokaisemmista kaverista teki maalit ja kyllä me hyvin painettiin ja luotiin paikkoja ja oli tolppia sun muuta, mutta tällä kertaa näin. Niin tää oli aika lailla samantyyppinen peli kuitenkin kuin se torstainen TPS-matsi, eli paikkoja oli voittoon asti, TPS tietysti haki täydet pisteet, mutta kuitenkin jos vertaa näitä kahta matsia, niin aika samantyyppiset matsit. No joo, itse asiassa kyllä, että kyllä ne vähän samaa kaavaa noudatti, että kyllä myös siinäkin pelissä luotiin paikkoja näin, mutta nyt ehkä suurempi juttu se, että toi oma pää pitäisi nyt vähän taas tilkitä paremmin, että niitä semmoisia turhia maaleja, ettei kaveri saa niinku puoli ilmaisia, niin niitä on nyt tullut muutamia, että sitä kun laitetaan paremmin kuntoon, niin ehkä niistä paikoista tehdään sittenkin maaleja sen jälkeen, että se yleensä menee niin, että hyvin puolustat ja hoidat sen pään, niin sitten kyllä hyökkäyskin kulkee siinä samalla. Niin kapteeni Koho tuossa ennen peliä, kun jutteli hänen kanssaan, niin sanoi sitä, että nyt on vähän tällainen jakso ja sitten tähdätään siihen, että tuosta joulun jälkeen alkaa semmoinen kunnon nousu, niin onko tämä nyt semmoinen perinteinen tilanne, että nyt treenataan jalat tukkoon, koska playereissa on se päätavoite? No ei ole ainakaan minulle kertonut kukaan sellaista, että kyllä se meille joka peli on kuitenkin tärkeä ja joka pinna tuossa matkan varrella, että ei veikkaan, että tämä teoria on nyt kyllä vähän väärä, mutta nämä on aina syksy pimeillä, niin se on monesti sit siitäkin kiinni, että kuka sitä jaksaa repiä ihan sen viimeisen sieltä ja taistella, että ne ei välttämättä pelinä aina kohoa ihan klassikoiksi, mutta sitten se pienestä on kuitenkin joka ilta monesti kiinni, että se on yksi pomppu, yksi tolppa, kääntää nopeasti pelin, että ne on pikkumarginaalit, mitkä sitten ratkaisee, että ne on ne, niin kuin sanoin, niin puolustuspäässä tällä hetkellä meillä niin kuin se, että saadaan niitä pikkujuttuja taas toimimaan sellainen, kun me parhaimmillaan tehdään, niin kyllä niitä voittojakin tulee ihan varmaan. Juuri tuohon puolustamiseen liittyy sekin, että alivoima on ollut aika heikkoa. 17 päästettyä alivoimamaalia ja varsin muilla niin tasavoimin pelattuna sitten 18. Onko sulla semmoista viisasten kiveä, että mistä tuo alivoiman heikkous on johtunut? No en tiedä, että itsekin siellä on ollut mukana aika monessa. Mutta se, että tänään rullasin niitä videoita itse asiassa läpi peleistä ja katsoin, että mistä niitä on niinku tullut, niin en sieltä löytänyt mitään yhteistä tekijää. Että enemminkin se on ollut, että niitä on nyt vaan niin kuin tullut, että totta kai se on yksi osa-alue, mitä meidän pitää parantaa huomattavasti ja ihan varmaan siihen pystytäänkin, että sielläkin sanotaan näin, että se sama homma, että vähän niin kuin tyhjästä kaveri saa paikan ja tekee sitten maali, että ne turhat sellaiset, niin kuin, sanotaan turhat maalit sinänsä, että niin kuin, missä itse olisi voitu tehdä jotain toisin, niin ne pitää saada sieltäkin pois, että se on se pikku juttu, mutta turha niistä on sen enempää kantaa huolta, että ne, siinä on mun mielestä perusasiat kuitenkin ihan kohdallaan ja näin, että kyllä se paranee siinä ihan varmaan, mutta niin kuin sanoin, se on yksi juttu, mitä meidän pitää kyllä parantaa. Tämän päivän ottelussa 2 erää, 3-3, tehdään maaleja vuorotahtiin, sitten 3. erä, se oli aika vaisu verrattuna siihen näin niin kuin yleisön kannalta. Oliko siinä ihan selkeät teesit valmennukselta, että nyt vähän pistetään luukkuja kiinni? No ei siinä kyllä mitään sellaista, että kyllä me lähdettiin sitä peliä ihan voittaa, mutta totta kai siinä oli tietysti se pelaaja ehkä valmennuksen kannalta se hyvä puoli sitten, että ei siinä nyt kaverikas saanut ihan hirveästi paikkoja, mitä sitten sai noissa pari sekaserässä ja sai niistäkin maaleja tehtyä. Että tietysti se aina kun peli mitä pidemmälle menee, niin se vähän sitten takaraivos jyskyttää, että pelataanpa tämä tilanne näin ja näin, mutta kyllä meillä siinä paikat mun mielestä oli ja ei siellä ketään käsketty, että älä tee maalia, että kyllä sitä lähdettiin ihan voittamaan. Sitten tiistaina Tappara tänne kisapuistoon. Tappara haki tänään 7-2 voiton Turusta, joten sieltä tulee aika kuuma joukkue vastaan. Se on aika hyvä testi teille. No on joo hyvä testi, totta kai niin kuin joka ilta kaikki muutkin tässä. Tässä on hauskaa, että se on ihan sama, vaikka voitat 100-0, niin seuraava peli niin se lähtee taas siitä ja voit sit tässä sarjassa hävitä ihan kelle vaan ja voittaa kenet vaan. Että se on uusi kapina sitten taas tiistaina, mutta ne on pelannut hyvin ja niillä on hyvä joukkue niin kuin monta vuotta ollut tässä. Että se on meille ihan hyvä testi.